Seuraavaksi mulla on kunnia kutsua lavalle Kurikan kaupunginhallituksen puheenjohtaja Olavi Kandolin pitämään puhetta. Tervetuloa Olavi. Kiitoksia. Arvoisat nuoret kilpailijamme ympäri Suomen. Arvoisa järjestävä taho yhteistyökumppaneineen ja tietenkin yleisö täällä kampuksella ja siellä meidän striimauksen päässä. Kurikan kaupungin puolesta toivotan tervetuloa vuosien tauon jälkeen takaisin tänne Kurikkaan 14 yläasterokin SM-kisoihin. Nyt kisat ovat merkittävästi uudistuneet, kun niihin on otettu mukaan oma sarja myös toisen asteen opiskelijoille. Paljon muutakin on muuttunut, kun YA-Rock SM saa arvoisensa ympäristön tämän uuden Kurikan kampuksen myötä. Upea arkkitehtuuri ja iloinen tunne täällä kampuksella tarttuu kiinni aina kun tuon oven aukaisee. Täällä on kiva olla. Uskon myös, että luova ja inspiroiva ympäristö näkyy täällä myös kisasuorituksissa. Kurikan kaupunki haluaa panostaa vahvasti kulttuuriin ja minä näen, että tämä kisa ja musiikki tuo teille nuorille uusia ystäviä, rohkeutta, kokemusta ja sitä tärkeää itseluottamusta. Minä pystyn, minä osaan. Mutta myös sitä tärkeää perimmäistä tunnetta, minä elän. Kaiken keskellä on kulttuuri, musiikki ja sen tuoma sanoma ja ajatukset. Minulle kurikkalaisena paluumuuttajana on musiikissa ja sen merkitsevissä sanoissa tunnetta, jota ajattelen vieläkin usein. Nuo sanat ovat minun kohdallani vuoden 1996 Rockin SM-kisat Tampereella voittaneen kurikkalaisen tarrakuvabändin biisistä Pakko jäädä tänne. Kappaleen sanat vievät minut takaisin niihin hetkiin, kun päätin muuttaa takaisin tänne Kurikkaan. Lainaus tuosta biisistä ja sen sanoista kertoo minulle nuorison kaipaamasta ikuisesta vapaudesta, mutta myös iän myötä tulevasta pysyvyyden ja turvallisuuden tunteen kaipuusta. Nämä molemmat yhdessä kertsissä. Se kuuluu näin. Taidan jäädä tänne, koska täällä on niin rauhallista. Täällä kaikki on niin unenomaista. Ei kukaan, ei mikään, ei koskaan estä täältä lähtemään. Toivon kaikille osallisille menestystä ja rokkaavaa kisaviikonloppua. Kiitoksia.